Hyvää päivää. Nyt olisi testivuorossa tällainen tuote. Patter Juiced Orange Mango Passion Fruit. Mitäkäs paljon tässä on kofeiinia? 32 mg 100 millissä. Vitaminoitu mehupitoinen energiajuoma. Ainesosina vesisokeri, appelsiinimehutiiviste, 23%. Hiilidioksidi, happomuuten säätöaine, mangomehutiiviste 1% ja passionhedelmämehutiiviste 1%. Kofeiini ja se 32 mg 100 millissä. Täällä lukee 320 mg, mutta en usko, että niin paljon on. Vitamiinia, niasiini B6, B12, pantoteenihappo. Täsmähupitoisuus 25%. Joo. No, ne kun tölötkin auki ja tuoksu ensi. Ainakin hyvin tuoksuu tuo passionhedelmä ja mango tässä tuoksussa. Aika hyvä tuoksu. Nyt on kovat odotukset. Sitten kun makua. Ensin tässä maistuu tuo mango ja passion ja sitten jälkijunassa tullaan tuo appelsiinin maku. On kyllä todella raikas ja ravitseva juoma tämä. Tässä ei ole kuin sitä energiajuoman makua yhtään, vaan tämä on semmoinen todella mehumainen maku. Oho. Kävin tuossa yksi päivä Männistö RL, niin samalla kävin siinä K-Marketissa Männistössä, niin kaksi kappaletta vielä R:llä sai pattereita, niin ostin tämän ja sitten sen Patteri Blue, eli mustikammakuisen, joo. On niin hyvän makuinen tämä Patteri Juiced, niin kyllä mä täällä 5/5 annan. Todella herkullinen. Suosittelen. Joo, tässä muuta, niin palataan taas seuraavalla videolla.